Eli hei, lämpimästi tervetuloa webinaariin ja jutellaan vähän tänään siitä, että mikä meitä oikein uuvuttaa. Ja sitten tietenkin mennään sinne positiiviseen puolelle, eli miten me voitaisiin lisätä työhyvinvointia arkeen. Ja tosiaan sanotaan tuossa lopussa, meillä on jatkovebinaari tälle, niin sitten pysähytään vielä niiden keinojen äärelle ikään kuin siinä sitten syvemmin. Mutta mä oon Anniina Hukari ja tosiaan yhdessä Jaanan kanssa saanut nyt pitää 5 vuotta ollaan näitä työelämän menestystekijät webinaareja pidetty ja haluttu tuoda sellaista maksutonta hyvää työelämään. Ja intohimoinen työelämän kehittäjä, ihmisyyden kehittäjä, kasvaja. Ja mä uskon vahvasti siihen, että paras tulos syntyy siinä pisteessä, missä pää ja sydän kohtaa. Ja meidän hyvinvointihan on itse asiassa tosi olennaista, jotta me siihen päästään. Ja hienoa olla ollut tämä projekti vetää Anniinan kanssa vuosia ja mun nimi oli Jaana Hautala. Ja oikeasti laskeskelin tänään, että noin 15 vuotta olen hyvinvoinnin puolesta puhunut työelämässä ja lähdin hyvinvoinnin lähtökohdalta. Nykyään siihen liittyy paljon myös vuorovaikutusta ja yhteisöllisyyden rakentamista, jotka on osa työelämän hyvinvointia. Ja intohimolla, kun valmentaa hyvinvointia ja työkykyä, niin on jotenkin pahaa peläten huomannut, että covidin jälkeen tämän 3,5 vuoden aikana meidän hyvinvointi on alkanut sakkaamaan vielä enemmän. Ja kun pitkää perspektiiviä katsoo 15 vuoden aikana, niin toki maailma on muuttunut sen verran paljon, että tällä hetkellä paljon tehdään Anniinan kanssa töitä aiheen äärellä ja tosi tärkeää olisi löytää niitä oivalluksia sinne tiimeihin ja työelämään. Että se on mun oma intohimo haastaa, ravistaa, mutta myös voimaannuttaa työyhteisöjä tämän tärkeän aiheen äärellä. Ja mun organisaatio on Oivaltavan Oy ja Anniina oli taitotrainingi ja meidän yhteinen tämmöinen kenttä on voimakkuus, jonka nettisivut myös löydätte. Niin tämän äärellä tehdään yhdessä töitä paljon. Kyllä. Ja me halutaan herättää oikeastaan keskustelua siitä, että mitä se voimakkuus oikein tässä ajassa ja hetkessä on. Ja se on aika monenlaisia asioita ja liittyy tosi vahvasti meidän tämän päivän teemaan. Kyllä. Ja ehkä teistä osa kurkkaisi ihan uutta, miten Suomi voi tutkimusta. Ja jos ei ole kurkannut, niin tämän jälkeen voi lähteä kurkkaamaan. Siellä on aika karua, mutta erittäin ajankohtaista ja tärkeää tietoa. Ja tällä saattelemalla lähdetään tähän meidän webinaariin. Ja jos me oikeasti ajatellaan, että mistä työuupumus koostuu ja mitkä ne 4 ehkä tämmöistä ydinoiretta on, niin tämä on THL:n datapankista haettu ja tällä hetkellä aika moni teistä tunnistaa nämä 2 ylintä. Meillä on paljon kognitiivisia toiminnan häiriöitä tiimeissä ja työelämässä, jotka on ehkä tämmöistä ajattelua ja muistina tarkkaavaisuuden sakkaamista. On tosi vaikea keskittyä ja hypitään Teamsista Teamsiin. Ja se elämä on levotonta, niin kuin tänä VUCA-aikana on, kun kaikki on kompleksista, muuttuvaa ja epäselkeitä. Mutta aika moni meistä on havainnut jo tiimien sisällä hybridiaikana enemmän tämmöistä tunteiden hallintahäiriöitä, että ehkä tämmöistä voimakasta tunnereaktioa kesken kokouksen tai voimakasta tunnereaktiosta joko somessa tai viestintäkanavissa. Ja tämä todellakin on myös yksi uupumisen ydinoire, ei välttämättä niinkään, vaan siellä on turhautumista takana ja tämmöinen turhautuminen ja väsyminen yhdessä voi leimahtaa aika ikävällä tavalla. Ja tänään ei mennä niin vahvasti toki tuonne krooniseen väsymykseen ja kyynisyyteen, mutta kurkataan kroonisen väsymyksen oireita tänään jo. Ja mitä oikeasti on, kun me lähdetään työtiimessä tai työelämässä kroonistumaan väsymyksen saralla, niin kyllä siellä se fyysinen, psyykkinen ja tämmöinen niin kuin voimavarojen pitkäkestoinen eheytyminen tekee sitä, että siellä aletaan voida huonosti ja pyritään suorittamaan ja selviytyä vielä työelämässä. Aika moni varmaan tunnistaa lähipiiristä niitä oireita ja itse ei vielä havaitse, että se on sellaista kamppailua, joka voi tulla myös ihan kyynistyneisyyteen asti, joka ei välttämättä ole työkyvyn kannalta kenellekään enää oleellinen asia. Mutta ehkä tässä nämä 4 palluraa, mitä haluttiin Annan kanssa nostaa, mitkä löytyy myös tutkimuksista, että covidin jälkeen se hyvinvointi on koko ajan lähtenyt lievästi heikkenemään. Vaikka ollaan niin sanottu palattu uuteen aikaan, toki maailmantilanne on aika mielenkiintoinen. Me ollaan keskellä tosi isoja epävarmuustekijöitä sekä taloudessa että
sotien keskellä osittain, jotka vaikuttaa myös siihen psyykkiseen hyvinvointiin. Mutta sitten nämä 3 kohtaa siellä, että se niin kuin naisten hyvinvointi on heikentynyt paljon enemmän kuin asiantuntijoiden ja miesten, sitä löydettiin sieltä datasta. Ja ehkä se etätyötä tekevien yksinäisyys, josta paljon puhutaan, on lisääntynyt. Mutta tämä yllätti mua tosi paljon. Erään tiimin kanssa pohdittiin sitä, ja he olivat samaa mieltä vahvasti, että vaikka tekee lähityötä, niin se hyvinvointi heikkenee tosi paljon, koska siellä lähityökentällä on niin vähän ihmisiä. Eli siellä kaivataan sitä sosiaalista hyvinvointia ja verkostoa. Mutta tämä tutkimus todellakin löytyy hyvin saatavissa tuolta nettisivulta. Ja tämän tiimalta me lähdetään vähän tutkimaan tätä meidän teemaa. Ja että jos se uupuminen tällä hetkellä kasvaa, niin kuin kaikki mittarit näyttää, niin mitä me voidaan tehdä ja miten se uupuminen näkyy siellä. Ja toisaalta, jos me ajatellaan tämän meidän maailmaa, niin koko ajan puhutaan, mekin valmennetaan Anninan kanssa työelämätaitoja, metataitoja, ajattelutaitoja, vuorovaikutustaitoja, itseohjautuvuutta. Ja me tarvitaan koko ajan aika paljon uudenlaista osaamista ja oppimista, ja toisella puolella on se jatkuva muutospaine ja ehkä väsyminen. Niin jos tänään lähdetään miettimään vähän sitä itsestä huolehtimisen näkökulmasta, joka viedään tiimiin, niin kyllä siellä ytimessä on tämän hetken tärkeät teemat. Miten me ollaan joustavia, löydetään työkaluja, miten me luodaan yhteys, vaikka näin etänä nyt. Ollaan Anninan kanssa eri paikassa, te iso joukko on tosi eri paikassa siellä ympäri Suomea kenties, ja siellä sisällä on myös näitä tunnetaitojen tarpeellisuus. Niin jotenkin kurkkataan sekä uupumisoireita, mutta myös tarpeellisia taitoja, jotka vaatii sitä, että me löydetään hyvinvointia, että me voidaan oppia uutta tässä elämässä. Eikö se aika mielenkiintoinen yhtälö, missä ollaan stressin keskellä, Annina? Kyllä, ehdottomasti. Ja jotenkin toi itsessään huolehtiminen on niin kuin kaiken ytimessä, että jotta tälle kaikelle muulle aukeaa minkäänlainen mahdollisuus, niin tavallaan se, että minä huolehdin itsestäni, plus sitten, että me autetaan toisiamme huolehtimaan itsestään. Että me uskalletaan olla myös niitä rohkeita peilejä siellä työelämässä. Niin kuin sä Jaana sanoit, että ihminen voi viedä itsensä tosi pitkälle ja olla ikään kuin tunnistamatta sitä tilaa ja tilannetta, missä hän on. Että me oikeasti uskalletaan kysyä, että miten sä oikeasti voit, ja sanottaa sille toiselle ihmiselle myös niitä havaintoja, ehkä hänen liiasta vauhdista tai niistä tunnereaktioista tai muusta, niin kuin sanoit. Kyllä. Asioita keskusteluun. Keskustella. Me ollaan tosi taivattelija pitää yllä tämmöistä suoriutumisen ja selviytymisen kulttuuria, minkä takia me halutaan vähän avata tässä pienessä webinaarissa, mitä se stressi on, mitä se palautuminen on. Että semmoinen, vaikka tietoa on, mutta pysähtyminen sen äärelle, miten mä tunnistan ehkä sen vaikka stressin, eikä vain. Kyllä. Kyllä, ja sehän on niin kuin tuossa kalvossa lukee, että se on luonnollinen osa elämää. Se ei ole mitään sellaista absoluuttista pahaa, mistä meidän ikään kuin pitää pyrkiä pois. Ja meistä kaikki tunnistaa varmaan sen, että hetkittäin mä oon tehokkaimmillani silloin, kun deadline lisääntyy ja tulee ikään kuin sellaista lisäboostia. Ja silloinhan se on ikään kuin sellaista positiivista stressiä, että mä koen jonkun asian haastavana, mutta mä silti ikään kuin saan aikaiseksi, saan sen tehtyä, saan tartuttua, saan vietyä sen asian ikään kuin loppuun. Mutta sitten, että missä kohtaa se rupeaa olemaan liiallista, missä kohtaa se rupeaa kääntyä sinne distressin tai negatiivisen stressin puolelle, niin nämä on asioita, joita meidän on tosi tärkeää tarkastella, ja mitkä tekijät siihen vaikuttaa, että se käännös ikään kuin tapahtuu. Ja jotenkin se stressi, sehän tapahtuu aina niin kuin sen ihmisen ja sen toimintaympäristön vuorovaikutuksessa. Ja siihen vaikuttaa tosi moni asia, mutta mä itse asiassa tuolta alimmaisen nostaisin ensimmäiseksi, mikä on ihan hirveän tärkeä. Mekin aina kanssa, kun mielentaitoja ja ajattelun taitoja paljon valmennetaan, niin tähänkin liittyy se, mikä on se mun tulkinta. Että miten mä itse lähtökohtaisesti suhtaudun stressiin. Että ajattelinko mä lähtökohtaisesti, että se on hyvä asia, joka auttaa mua saamaan aikaa, viemään asioita eteenpäin. Ja niin kuin hyväksynkö mä tavallaan ikään kuin, että se stressi on osa elämää. Ja se on osa ihan hyvää elämää. Sille ihan lähtökohtaisesti. Vai ajattelenko mä, että se on jotain absoluuttista pahaa, joka saa mut voimaan huonosti. Niin sillä meidän perussuhtautumisella on itse asiassa ihan valtava ero siihen, että vaikutus siihen, että miten se stressi vaikuttaa meihin.
Ja sitten tietenkin toi, että kuinka usein, kuinka paljon, kuinka pitkäkestoista se on. Eli jos meillä on joku projekti esimerkiksi käynnissä, niin tiedänkö mä, että sen jälkeen, kun mä oon tämän ison rutistuksen tehnyt, niin mä voin hetken aikaa ikään kuin hengähtää, levätä, ladata akkuja, joka ei tarkoita sitä, että mä en tekisi töitä ja olisin toimeton, mutta mä en ikään kuin venytä sitä omaa rajani, vai tiedänkö mä, että mulla alkaa heti saman tien seuraava. Esimerkiksi mä juttelin muutaman IT-alan henkilöstöihmisen kanssa, ja siellä yhtenä isona haasteena on ikään kuin se, että ikään kuin hengähdystaukoja projektien väliin ei tahdo enää tulla, vaan että se on aina seuraavasta seuraavaan, ja se on niin kuin pitkässä juoksussa, ellei tehdä viisaita ratkaisuja, niin se on kestämätön tila ihmiselle. Mitä sitten tapahtuu, kun se on kestämätön tila? Ja mitä sitten tapahtuu? Itse asiassa mä luulen, että me katsotaan niitä oireita tuolla vähän myöhemmin. Me varmaan kaikki tunnistetaan niitä itsessämme, mutta kuormittavaa stressiä aiheuttaa tosi monenlaiset asiat. Ikään kuin ihan sellaiset fysiologiset, konkreettiset asiat, mitä me nähdään niin kuin tuossa oikealla. Että jos mä en nuku kunnolla, ihan perustarpeet on tyydyttämättä, mulla on jano, nälkä, kovat äänet, keskeytykset, valot, kipu, päihteet, kuumuus, kylmyys ja niin edelleen. Ja sitten tosi paljon siellä on niitä meidän ikään kuin tunnepuolen asioita, jotka on itse asiassa ihan älyttömän vahvoja ja tärkeitä. Ja mä luulen, että tämä on, ja Jaana, mä uskon, että sä allekirjoitat jotain sellaista, mikä on jäänyt vielä enemmän piiloon nyt, kun me ollaan oltu täällä niin paljon etänä tai hybridissä tai muuta jotenkin, että se, että onko meillä siellä sen luottamuksen, psykologisen turvallisuuden tila olemassa siellä organisaatiossa, vai onko siellä hirveästi semmoista epäonnistumisen pelkoa, kateutta tai pelkoa siitä, että mulle ollaan kateellisia. Mäkin paljon ja me molemmat coachataan ihmisiä, niin se on tosi mielenkiintoista, kuinka moni ihminen myös pienentää itseään työelämässä kateuden, pelon ikään kuin takia. Katkeruutta, häpeän pelkohan on tosi lamaannuttava, tosi voimakas. Sitten jos siellä on jotain riitelyä, negatiiviset tunteethan on suurin meidän aikaansaamista estävä tekijä työyhteisössä. Eli niin on ihan älyttömän tärkeää lähteä puuttumaan ihan kaiken kaikkiaan. Ja tuohon ehkä nostan, että me vähän pelataan konflikteja vieläkin, ja konfliktin taakse jää ne tunteet, jotka tulee kohtaamatta. Ja ne on tosi kuormittavia, stressaavia ja niin vie pitkälle, mitä kauemmin niitä pinnan alla ollaan. Ja varmaan aika moni on törmännyt semmoiseen vähän niin kuin työnnetään konfliktia pois, joka kuitenkin on tosi tarpeellinen kohdata ja saada se dialogi aikaiseksi. Kyllä, ja sitten se, mikä tavallaan on tärkeää muistaa just tuossa, että me kohdattaisiin se mahdollisimman nopeasti, eli tavallaan siinä reaaliajassa, koska mitä negatiiviselle tunteille tapahtuu ajassa, ne lähtee kasvamaan. Eli se pieni asia, mikä vaikka mun ja Jaanan välillä on ollut, jos me ei siitä tässä hetkessä ikään kuin selvitetä, puhuta auki, uskalleta ikään kuin olla ja sen äärellä, niin ensi kerralla kun me tavataan, niin se on vähän isompi. Ja se lähtee jo värittämään sitä meidän kohtaamista ja sitä mun oletusarvoa siitä, että mitä meidän vuorovaikutuksessa, kohtaamisessa, meidän yhteistyössä rupeaa tapahtumaan. Eli ihan valtavan tärkeä asia. Ja sitten tavallaan se ehkä vielä haluaisin jotenkin tästä nostaa toi torjutuksi tulemisen ja ikään kuin erillisyyden kokemisen pelko. Eli meillä on valtava tarve kuulua laumaan, koska se on niin kuin ollut aikojen alusta meidän hengissä säilymisen edellytys. Ja me edelleenkin pelätään sitä tosi paljon. Se on tosi syvään rakennettu pelko, että jos mä teen näin, tai jos mä toimin näin, tai jos me ollaan sellaisia rakentavassa konfliktissa keskenämme, niin mut ikään kuin siirretään tämän ryhmän ulkopuolelle, ja mä en ole enää hyväksytty osa tätä joukkoa. Niin se on tosi syvällä oleva pelko meistä. Liittyy paljon siihen yksinäisyyteen, mikä tuli tuolla esiin myös THL:n tutkimuksissa. Kyllä. Ja ehkä osa meistä valitsee yksinäisyyden, koska se voi jossain hetkessä tuntua turvallisemmalta. Juuri näin. Tämä ei ole tietoinen päätös.
Kyllä. Entäs sitten mitä laukaisijoita siellä on? Avaatko sä vielä tätä vähän, Annina? Meillä maailma laukaisee koko ajan meitä stressitilaan ja kuitenkin homeostaassia ja tasapainoa haetaan. Joo, tämähän on jotenkin, tämä on mun mielestä niin kuin vähän hullua, että millaisessa maailmassa me eletään ja millainen maailma me ihan itse ollaan rakennettu. Et kun ajatellaan sitä, että ihminen on ikään kuin tarvinnut sitä, että mä saan sen maksimaalisen suorituskyvyn käyttöön, kun joku hälytys tulee. Eikö mä sen takia me ollaan lajina olemassa täällä maapallolla vielä tässä hetkessä, eikä olla kuultu sukupuuttoon. Että me ollaan pystytty reagoimaan, me ollaan pystytty pakenemaan, me ollaan pystytty taistelemaan. Mutta tämän hetken maailmassa niitä hälytyksiä meidän aivoille tulee aivan valtava määrä koko ajan. Ja me ollaan itse rakennettu systeemejä, me ollaan itse rakennettu vaikka, että sähköpostista tulee bingi tai Teamsin chatista tulee bingi, kun sinne tulee viesti. Ja meidän aivot ei ikään kuin pysty erottelemaan sitä, että onko mä siellä savannilla ja siellä on leijona hyökkäämässä ja mun pitää nyt niinku oikeasti reagoida, jotta mä pysyn hengissä. Vai onko se tämmöinen ikään kuin vähän niin kuin toisarvoinen hälytys? Ja kun katsotte noita asioita, niin kuinka paljon mulla tulee puhelinsoittoja, niitä chatteja, niitä viestejä, kiireen tunnetta, mä katson kalenteriin, mä mietin, että mitä kaikkea mun pitää tehdä päivän aikana, mitä mun pitää tehdä vielä niin kuin illalla, kohtaan ihmisen, tai tiedän, että tästä tulee hankala tästä kohtaamista, meillä on erimielisyyttä, konfliktia, erilaista paineen tunnetta, mutta pyydetään, vaaditaan, tunnistitteko sen, että pyydetään, vaaditaan asioita, ja se ikään kuin tuo mut sellaiseen hälytystilaan. Ja myös ikään kuin ihan niiden positiivisten asioiden. Mä saatan huomata, että mulla on joku tosi kiva harrastus tulossa, vaikka rakastan kuorolaulua, ja mulla on tulossa kuorotreenit, ja yhtäkkiä mä huomaan, että mä rupean ahdistaa se, kun siellä kalenterissa on ikään kuin se merkintä siitä, että tämä kiva juttu on tulossa. Ja se kaikki liittyy tähän samaan ilmiöön. Ja aika tärkeää on pysähtyä miettimään, että kuinka monta kertaa päivässä se mun oma hälytys aktivoituu. Ja millä tavalla, millä valinnoilla mä itse voisin vähentää sitä hälytysten määrää ja mitä meidän olisi tärkeää tehdä ja päättää kollektiivisesti, tiimeinä, työyhteisöinä, organisaatioina. Me voidaan itse asiassa vaikuttaa todella monen asiaan, mutta meille on rakentunut vähän niin kuin vaivihkaa tehokkuuden varjolla epäterveitä toimintatapoja, jotka kuormittaa meitä tosi paljon. Ja tämä on ehkä semmoinen tärkeä, minkä Anna puhuu, että kävisitte itse tai tiimin kanssa läpi sitä ihan konkreettista pysähtyistä jälkeenpäin vielä tuohon kalvoon, koska se oman stressin ja hälytysten määrän jatkuva kasvu, niin se kyllä syventää sitä meidän tilaa ja silloin me ollaan vaarassa mennä sinne uupumisen tilaan. Jos me ajatellaan näitä niin kuin pieniä askeleita ja miten me joudutaan ajaa ehkä lähemmästä seinää, lähemmäs väsymisen tilaa, niin kyllä me saadaan aluksi erilaisia viestejä, missä meidän keho on, mikä on meidän tasapaino. Mutta pikkuhiljaa keho alkaa olla enemmän siinä hälytystilassa, eli me ei vaikka ohjata niitä ulkoisia ja sisäisiä hälytyksiä, mitä äsken nähtiin, vaan me aletaan jatkuvassa selviytymisen ja suorittamisen moodissa. Jos me tiedetään, että keskittyminen on vaikeaa, uni sakkaa, meidän on vaikea pysähtyä vaikka lukemaan, niin jossain kohtaa se huomaamatta se hälytystila voi tipahtaa sinne selviytymisen tilaan. Ja silloin me ollaan siinä tilassa, että me ikään kuin pyritään pysyä pinnalla, käytetään kaikki ne keinot ja voimavarat, mitä meillä on. Ja nämä hälytystilat ja selviytymistilat on tosi arvokkaita tiloja, koska me ollaan vielä siinä tilassa, jossa aika nopeasti päästään takaisin hyvinvoivempaan tilaan, hyvinvointirutiineilla ja arjen valinnoilla. Ja tämä uupumistila, niin kuin tiedetään, ja osa on ehkä voinut käydä siellä lähellä, niin sieltä ei välttämättä tullakaan enää viikoista takaisin. Ja ihan omakohtainen kokemus, miksi tämä aihe on kiinnostanut sen 15 vuotta, niin se alkoi tuolta 2006, kun luulin, että olen riittävä kaikkeen, olen yrittäjä ja paljon alaisia ja sen verran kovaa vaadin itseltäni ja maailma oli hieman erilainen 2006 kuin nyt, että karautin uupumisen rajapintaan ja mä tulin takaisin sieltä melkein 2 vuotta, jonka takia myös kiinnostun näistä aiheista ja monella eri tasolla tutkitaan Anninan kanssa ja valmennetaan. Mutta on tosi tärkeää tiedostaa ja tietää niitä omia tuntemuksia, omia
kehon kokemuksia, että missä mä menen tällä hetkellä, millaisia oireita mulla on, mitä mulle tarkoittaa esimerkiksi optimivireys, että mä oon keskittynyt, mä osaan tauottaa, mä osaan kuunnella ja mä oon ikään kuin jonkinlaisessa tasapainossa. Se välttämättä tasapaino tässä nykyvuka-aikana, kun on niin paljon sirpaleisuutta, epävarmuutta, ei pysy pitkään päällä, mutta miten me löydetään keinot, että me saadaan joka päivä, joka viikko vähintään semmoisen optimivireyden tila itselle. Aika moni teistä tiedostaa kyllä ne ylivireyden tilat, jossa jokainen todennäköisesti tällä viikolla käy. Elämässä on paljon vaatimuksia ja vauhtia, vaarallisia tilanteita, että voi olla vaikea pysähtyä. Mutta se ylivireyden huomioiminen on tosi arvokasta. Et siinä kohtaa, kun sä huomaat, että ikään kuin mopo karkaa käsistä työpäivän aikana, niin mitä sä teet? Mikä on se pieni hyvinvointirutiini, jolla sä palautat joka päivä takaisin sinne optimivireyteen? Osa ehkä tipahti covidin aikana tai hybridityön alkuvaiheessa alivireyteen, joka on usein pitkään jatkuneen ylivireyden jatkumo, jolloin me aletaan toimia vähän säästöliekillä. Mutta ehkä tämän niin webinaarin aiheena meidän pohtia, että miten me mahdollistetaan sitä optimivireyttä enemmän, että me vältetään se uupumisriski. Silloin kun me ollaan siellä uupumisriskin rajoissa, niin se tunne, eli keho käyttää ikään kuin kaikkia resursseja, että me selvitään, niin se on tosi ikävä työkyvyn ja jaksamisen näkökulmasta, koska meidän aivot ja meidän koko hermosto kääntyy meitä vastaan. Me ollaan läsnä itselle, ja tällä hetkellä, kun puhutaan paljon psykologisesta turvallisuudesta ja yhteyden rakentamista, joka on ihan A ja O yhteisöllisyyden sisällä, niin me ei olla läsnä muille ihmisille, vaan me pyritään puristamaan mailla ja selvitä. Jonka takia tämä optimivireyden tutkimista olisi tosi arvokas tehdä. Ja kyllähän me tiedetään, että silloin kun me ollaan optimivireydessä, vaan ollaan tiputtu joku alivireyteen tai ollaan oltu pitkään ylivireydessä, niin toi oiremaailma on aika huima, vai mitä, Anniina? Tämä on hirvittävän mielenkiintoista jotenkin lähteä tutkimaan ihan meidän kaikkien, että millaisia oireita me tunnistetaan itsessämme. Ja mä luulen, että jokainen meistä voi täältä ainakin hetkittäin ikään kuin ruksia useamman oireen. Ja sitten tietenkin se, että me havahdutaan niihin oireisiin, että me ei ikään kuin viedä itseämme liian pitkälle, jolloin niin kuin se uupumisesta ikään kuin toipuminen on, niin kuin Jaana sanoit, että se on oikeasti niin kuin pitkä prosessi, että havahduttaisiin sekä yksilöinä että jälleen kerran kollektiivisesti aikaisemmin siihen tilanteeseen. Ja voit ihan hetken aikaa vaan katsoa, että mitä oireita täällä ikään kuin on siitä, että se sellainen negatiivinen, kuormittava stressi on ehkä jatkunut liian pitkään. Ja voit vaan ihan silleen mielessä nyt hetken aikaa pohtia, että just nyt tässä hetkessä, kuinka monta ruksia sä saat tonne ikään kuin itsellesi laitettua. Ja tarkastele tätä silleen lempeästi. Ei ollenkaan itseään syyttäen eikä syyllistäen, vaan ihan vaan niin kuin tutkit. Ja sitten se, että kun me tutkitaan ja huomataan, niin sitten me lähdetään tekemään asioille jotain. Ja just niin kuin Jaana sanoit, että ne voi olla niitä pieniä arjen hyvinvointivalintoja, joilla voi olla aivan valtava merkitys. Ja se esimerkiksi mä havaitsen, että milloin mä oon siellä ylivireystilassa, mistä sä Jaana äsken puhuit. Ja mitä useammin ja mitä pidempään, tässä taas se kesto, mikä tuli tuolla aikaisemmin, mä oon siellä ylivireystilassa, niin sitä nopeammin mä ikään kuin romahdan. Mä en enää menekään sieltä takaisin siihen optimivireyden tilaan, vaan mä menen sinne alivireyden tilaan. Ja tämähän on just tätä ilmiötä, että sitten työpäivän jälkeen maataan koomassa sohvalla, eikä pystytä enää tekemään mitään niin kuin yhtenä ilmiönä. Yhtenä ilmiönä ikään kuin tässä. Joo. Mitä sä, Jaana, haluaisit tästä nostaa esille? No ehkä myös sen, että kun lempeästi niin kun tunnistaa sen, niin hyväksyy sen, että tällä hetkellä tilanne on tämä. Ja nyt minulla on tietoa omasta systeemistä,
mä puhun vähän meidän hermostosta ja keho-mielisysteemistä. Mitä enemmän mulla on tietoa mun systeemistä, sitä helpompaa ja sitä parempi mun on lähteä palautumaan, hakea niitä keinoja. Ikään kuin tutkin myös sitä palautumista uteliaasti. Et mä itse silloin muinoin tein pitkäänkin First Beatin kanssa yhteistyötä ja mitattiin sydämen sykevälivaihteluita, osalle on tuttu. Nykyään meillä on Oura ja meillä on monenlaista hyvää tekniikkaakin kädessä, joka tutkii sitä. Mutta me ei välttämättä aina tunnista, mikä meillä palautumisen tila on ja mitä palautuminen tarkoittaa. Että on tosi arvokas tuntea ne kuormitustekijät ja lähteä tunnistamaan, että miten mä johdan mun omaa vireyttä, mun omaa energiaa. Ja ikään kuin löydän itselleni työkalut ja tiedot siihen, miten mä palautan systemaattisesti joka päivä itseäni. Siihen liittyy aina se meidän koko systeemi, meidän hermosto, meidän aivot. Ja silloin se tarkoittaa käytännön toimintoja, kun me tiedostetaan vaikka se oire. Jos oli vaikka niska-hartiakipu, niin todennäköisesti liike voisi olla hyvä päivä palautuminen. Se ei ole sen kummallisempaa, vaan se on arjen tosi pieni juttu. Ja kun me lähdetään miettimään sitä itsensä johtamista hermoston näkökulmasta vielä, mikä liittyy jaksamiseen ja uupumiseen, niin tässä on tämmöinen tuttu hermoston kalvo ehkä osalle meistä, josta puhutaan meidän autonomisen hermoston sympaattisesta hermoston osasta ja parasympaattisen hermoston osasta, mutta vaikka ne on autonomisia hermoston osia, me voidaan vaikuttaa meidän kehon, mielen ja hengityksen kautta meidän omaan systeemiin. Ja sitten me on avattu tuonne Annan kanssa myös vaagushermosto, joka tällä hetkellä tutkitaan tosi paljon, eli meidän 10. aivohermo, joka on ikään kuin koko palautumisjärjestelmän kytkin, joka auttaa meitä siihen vireystilan optimointiin. Eli jos me ajetaan hirveän usein sinne vähän ylikuormitustilaan, että me ollaan siellä pakene taisteletilanteessa selviytyä moodissa, joka on toisinaan ihan hyvä tila saada aikaiseksi paljon, niin kuin Anna aikaisemmin puhui siitä, niin tämä tila voi pitkään kestäneenä aiheuttaa meille sen, että meistä tulee vähän enemmän kriittisempiä, vaativimpia, ja stressi alkaa jäädä sinne kehon oireiksi. Mutta silloin se vaikuttaa myös paljon meidän mieleen ja meidän aivojen kapasiteetti. Meidän ajattelu vähän kapenee, päätöksenteko heikkeä, niin kuin tiedätte. Ja nyt me haastan teitä tutkimaan, että mikä on se työkalu, keino, arjen hyvinvointirutiini, joka tuo meitä sinne enemmän parasympaattisen hermoston puolelle ja ikään kuin palautumisen ja keskittymisen tilan puolelle. Että mikä on se palautumisetkin oman arjen keskellä, tiimin keskellä, hybridiarjen keskellä, joka katkaisee sen jatkuvan hälytyksen ja joka sillä tavalla katkaisee, että me tehdään konkreettisia päivittäisiä toimia, että me johdetaan omaa energiaa optimaalisemmin. Eli puhutaan omaa energiaa optimaalisesta johtamisesta ihan joka päivän tiedostavalla tavalla. Ja tähän haluttiin vielä nostaa tämä autonominen hermosto toisella kalvolla, koska tämä vaagushermon merkitys voi olla tosi iso siellä palautumisjärjestelmässä. Ja miksi tämä vaagus 10. aivohermo on niin tärkeä meille, niin se liittyy myös siihen, miten me luodaan yhteyttä muihin ihmisiin. Eli miten me luodaan sitä psykologista turvallisuutta. Ajattele sitä, kun sä oot itse siellä kuormituksen tilassa, sä et ole läsnä itselle. Se välittyy kehon kielen kautta, se välittyy Teamsin kameran kautta, kehon kielen kautta sinne kotitoimistolle. Ja silloin me ei voida luoda sitä luottamuksen tilaa ja turvaa, mitä tällä hetkellä joka työpaikalla me haetaan ja tarvitaan maailmalle epävarma. Ja toki se vaikuttaa myös siihen meidän mielialaan ja ikään kuin herättää enemmän vielä niitä kielteisiä tunteita, mitä aikaisemmin käytiin läpi. Eli yksinkertainen työkalu säädellä omaa energiaa ja systeemiä on aktivoida vaagushermo pitkällä syvenevällä hengityksellä. Tai aktivoida meidän keho, mielisysteemi jollakin sulle luontaisella arjen hyvinvointirutiinilla. Hengitysharjoitukset on puhuttu paljon, te teette varmasti siellä arjen keskellä niitä, mutta lähinnä kysymys palautumisen näkökulmasta, että onko se tietoista ja systemaattista. Että aina kun tulee se ylivireys, aina kun me mennään Teamsiin, niin me annettaisiin keino vähän maadottuu, vähän pysähtyy kehon hengityksen avulla, pysähtyy kehon liikkeen avulla, aktivoida sitä meidän kehomielisysteemiä, järjestelmää, koska silloin kun me ollaan enemmän kehossa, me taas nähdään selkeämmin ja siellä aivojen hermoston kautta me tullaan enemmän sinne parasympaattisen hermoston puoleen. Kaikki tietää sen, kun ajattelee tosi paljon ja pyrkii suorittamaan
ja hakee ikään kuin sitä tilaa kognitiivisella tasolla, niin silloin me voidaan menettää yhteystä meidän kehon mieliyhteyteen. Eli lähinnä se, että mikä sulla on se päivittäinen oma ja tiimin työkalu, rauhoittaa sun systeemiä, palauttaa arjen keskellä. Ja tehdään ihan pieni minuutin harjoitus tähän jos olet paikassa, missä voit tehdä ja pyöritä ihan hetken aikaa hartioita, laita se keho liikkumaan. Tunnustele ne sun jalkapohjat siellä lattiaa vasten ja vähän niin kuin maadota ja juuruta itse sinne. Jos sulla on sellainen paikka ja tila, niin anna sun ihan silmien sulkeutua hetkeksi aikaa, jolloin sä voit tämän vahvan visuaalisen näköaistin sulkea ja se jo rauhoittaa hetken aikaa meidän kognitiivista kapasiteettia ja luo sitä kehomieliyhteyttä. Ja tee ihan muutama pidempi hengitys niin, että hengität nenän kautta sisään ja hieman pidempään nenän kautta ulos. Sä voit ehkä huomata sun alavatsan liikkeen. Ja jo tällä liikkeellä sä lähdet saamaan yhteyttä sun hermostoon ja systeemiin. Ja rauhoitat sun ohjelmaa ja ohjaat sun energiaa. Tee vielä toinen pieni harjoituksen osio ja skannaa sun kehoa. Huomaa sun jalkapohjat siellä lattialla. Huomaa sun istuinluut. Ikään kuin tuut tietoiseksi. Huomaa sun alavatsa ja alaselkä. Ja huomaa sun hartiat. Voit myös pyörittää ne muutaman kerran. Ja tehdään vielä loppuun pitkä uloshengitys niin, että hengität nenän kautta sisään. Ja vaikka puhallat oikein kunnolla nenän ja suun kautta ulos. Ja ehkä huomasit siellä, että aika nopeasti ja helposti sun systeemi rauhoittuu. Miten sulla Anniina kävi? Joo, rauhoittuu. Ja sitten se on myös sellainen hyvä havainto, että jos huomaa, että on tosi vaikea pysähtyä tällaisen harjoituksen äärelle, niin sitten tavallaan tiedostaa, että itse asiassa mä tarvin tätä harjoitusta tosi paljon. Eli se saattaa olla merkki siitä. Ja silloin usein myös hermosto ja systeemi tarvitsee sen liikkeen. Että se voi ollakin, että se on se pieni liike, jolloin on tosi vaikea pysähtyä hermoston äärelle hengittämällä. Ja se tuntuu epämukavalta. Että se on tosi tärkeä puoli, minkä Anna toi mukaan. Ja kuunnella sitä systeemiä. Hakea sitä keinoa, mitä me tarvitaan. Nyt kun me puhutaan omasta jaksamisesta ja hyvinvoinnin johtamista ennen sitä uupumista, niin tämähän on semmoinen tietoinen pysähtyminen tämän äärelle oman tai tiimin kanssa. Ja tutki aina silloin tällöin, että minkä verran mulla on energiaa. Minkä verran mulla on energiaa sille työpäivälle tai koko elämälle. Ja missä kohtaa mä menen. Ja kun lähdetään hakemaan toki niitä tekijöitä, jotka uuvuttaa tai hälytyksiä, niin yhtä lailla on tosi tärkeää yhdessä tiimin sisälläkin pysähtyä silloin tällä niiden voimavarojen äärelle, mitkä meitä tiiminä vahvistaa. Ja tämä on sellainen, mitä mä suosittelen, että teette siellä tiimin kanssa tai teet tämän jälkeen. Jää tutkimaan omaa jaksamista ja omia vahvistavia voimavaroja tietoisesti, jolloin saat sitä taas tietoa sun omasta systeemistä, mikä sua auttaa tällä hetkellä, jolloin se arki lähtee muuttuu konkreettisilla tekijöillä. Tämä on äärimmäisen iso asia, kun me lähdetään puhumaan palautumisesta, uupumisesta, kuormituksesta. Meillä on tosi paljon työelämässä haastetekijöitä ja voimavaratekijöitä. Ja tämä on tosi kattava otanta, mikä Anninan kanssa otettiin. Haluatko Anna vähän jakaa tätä otantaa? Mitkä siellä vaikuttaa tiimin sisällä esimerkiksi? Joo. Voidaan jakaa tavallaan sellaisiin vaatimustekijöihin ja voimavaratekijöihin. Tämä on yksi mahdollinen jako näiden asioiden kanssa. Ja sitten jos me mietitään vaatimustekijää, taas mietitään sitä positiivista ja milloin positiivinen kääntyy ikään kuin negatiiviseksi, niin tässä ihan sama, että milloin joku tavallaan tekijä on ikään kuin vielä positiivisella tavalla haastava, eikö vaan? Ja saa meidät ikään kuin siihen
hyvän toiminnan ja aikaansaamisen tilaan. Ja milloin se lähtee muuttumaan kuormittavaksi, eli kuormitustekijäksi. Eli tässäkin taas jotenkin se, että ei ole absoluuttista hyvää eikä pahaa, vaan meillä on niin kuin joku paikka, missä ikään kuin valo kääntyy varjon puolelle. Ja se, että me lähdetään tunnistamaan niitä, että mitä täällä on muuttunut. Miksi tämä tuntuu nyt näin kuormittavalta? Lähdetään puuttumaan ihan niihin konkreettisiin tekijöihin. Ja taas huomataan, että tuolla on aika monen tyyppisiä asioita. Että siellä on ihan niin kuin niitä fyysisiä asioita tavallaan, että mitkä liittyy siihen vaikka työasentoon, liikkumiseen, siihen, että miten me ikään kuin ollaan siellä. Ja jos me tehdään sitä niin kuin ihan fyysistä työtä, niin kuinka paljon vaikka voimaa tarvitsee käyttöön ja niin edelleen. Ja sitten on taas niitä ikään kuin aika paljon niitä mentaalipuolen, tunnepuolen asioita. Eli onko siellä sitä luottamusta ja turvallisuutta vai onko siellä sellainen ikään kuin jatkuvan muutoksen tila. Ja itse asiassa yksi tärkeimmistä asioista, jos me mietitään johtamistyötä tässä ajassa ja hetkessä, kun muutoshan on niin kuin pysyvä tila tavallaan tällä hetkellä, niin on tuoda vakautta. Eikö vaan? On tuoda vakautta ja rauhaa. Että me ei enää olla siinä muutoshypessä jollain tavalla, vaan mun suurin tehtävä on tuoda vakautta ja rauhaa itse asiassa tänne ihmisille ja sanottaa sitä ääneen. Arvostuksen tunne ja huomaatte, miten nämä asiat linkittyy tosi vahvasti taas toisiinsa, tuossa mistä edellä puhuttiin, liittyy vahvasti siihen, että no liittyy toki luottamukseen ja luottamuksen rakentumiseen, mutta taas jälleen siihen, että tunnenko mä kuuluvan joukkoon, olenko mä osa ikään kuin tätä yhteisöä omana itsenäni, vahvuuksineni ja heikkouksineni. Eli voinko mä ikään kuin kokonaisena ihmisenä olla täällä osa. Ja sitten ihan tuommoisia jotenkin niin kuin meidän perustyön tekemiseen liittyviä asioita, eli meidän roolit, toimintamallit, prosessit, millä tavalla ne on määritelty. Ja tämä on semmoinen osa-alue, jotenkin ajattelin, että kyllä tämä ainakin nyt jo on organisaatioissa kunnossa, mutta musta tuntuu, että me ollaan menty vähän takapakkiin tämänkin suhteen. Mä luulen, Jaana, että sulla on samanlainen havainto, että jotenkin tässä ajassa, kun asiat on moninaistunut ja toimintatavat on ikään kuin avoimempia, niin ehkä ne perusasiat ei enää ole sen verran selkeitä kuin aikaisemmin ollut. Ja sitten taas meillä on niitä voimavaratekijöitä. Eli miten me niitä vahvistetaan ja ikään kuin ihan oikeasti sanotetaan ääneen. Että ei vaan oleteta, että no kyllähän Jaana sä nyt tiedät, kuinka merkityksellistä työtä sä teet, kun sä käyt tuolla luennoimassa ja coachaamassa ja valmentamassa. Että mä en niin vaan oleta, että no kyllähän Jaana sen tietää, vaan mä ihan oikeasti sanotan sinulle sitä kollegana ääneen. Ja että me myös yhdessä käydään sitä keskustelua, että miksi se meidän työ on tärkeää, mitä se juuri sinun tekemäsi asia mahdollistaa ikään kuin isommassa mittakaavassa, eli että me nähdään ikään kuin se merkityksellisyyden ketju. Ja jälleen kerran, niin kuin Jaana sanoi tuolla aikaisemmin, että ei ne rutiinit ole välttämättä isoja asioita. Ei nämäkään ole välttämättä isoja asioita. Nämä ei välttämättä vie ollenkaan paljon loppujen lopuksi aikaa, mutta nämä vaatii tietoista pysähtymistä, keskustelua ja tekoja. Kyllä. Ja se teko ei riitä, että on ollut vaan kuuntelemassa tämän webinaarin, vaan se, että ihan oikeasti vaikka ihan kuinka pienen asian lähtee viemään sinne omaan arkeen, sinne yhteiseen arkeen. Mm. Ja tavallaan silloin, kun nämä vaatimus- ja voimavaratekijät on tasapainossa, niin me säilytetään se meidän toiminta ja työkyky. Eli on todella tärkeää pysähtyä näitä miettimään niin, että ne vaatimustekijät pysyvät siellä haasteiden puolella, eikö vaan, että ne ei muutu kuormittavaksi. Ja että me sanotetaan ääneen, tunnistetaan niitä voimavaratekijöitä. Taas jälleen kerran se mielen voima on ihan valtava siinä. Ja sitten lisätään niitä. Ja tässä olisi tämmöinen haaste, mikä me Jaanan kanssa halutaan teille antaa sinne työyhteisöön. Eli nyt riippuu, ei ole, sä voit olla vaikka yksin yrittäjä, sä voit tehdä tämän itsesi kanssa ikään kuin tämän harjoituksen tai sitten isommassa tiimissä, isommassa organisaatiossa. Mutta pysähtyy sitten ihan tarkastelemaan ja listaamaan niitä vaatimus- ja voimavaratekijöitä. Tunnistamaan niitä sekä tavallaan yksilönä että sitten jälleen kerran kollektiivisesti. Mm.
Ja ehdotan, että tässä kohtaa niin voisi vaikka ottaa kuvan puhelimella, että kun nyt tässä kohtaa me ei anneta sitä aikaa teille, niin teillä olisi heti tämän jälkeen tälle tilaa, että kun materiaali tulee ehkä maanantaina, niin tämä ei jäisi, vaan nyt olisi se hetki käydä tätä läpi. Kyllä, hyvä idea. Eli lähteä tutkimaan, lähteä muuttamaan, lähteä vahvistamaan, lähteä tekemään niitä ihan pieniäkin konkreettisia tekoja. Käydäänkö vähän läpi, mitä ne pienet konkreettiset teot on vielä tässä loppuun? Eli jos me ajatellaan sitä, että me lähdettiin liikkeelle Anninan kanssa tästä, että miten ennaltaehkäistään uupumista. Me ollaan vähän juokstu teitä uupumisen oireihin. Me ollaan juokstu siihen, miten hermosto toimii. Monia isoja asioita aika pieneen webinaariin tuotu. Lähinnä ehkä herätelty tämän aiheen äärelle. Ja kuitenkin lähtökohta on siinä, että entä kun maailma ei muutukaan? Entä jos maailma on 5 vuotta epävakaa, epäselkeä, kompleksinen? Niin se kaikkein tärkein asia on meidän ikään kuin pysähtyä, niin kuin Annina sanoi tuossa moneen kertaan, pysähtyä ja vetää jarru ja tehdä valintoja, tehdä päätöksiä sekä tiimeinä että oman itse kannalta, että miten mä ennaltaehkäisen. Ja tässä on muutamia asioita, mitä me on nostettu. Lista voisi olla paljon pidempi, mutta se pysähtyminen on sitä kohtaamista, kannattelua ja kuuntelua. Mutta lähinnä nyt tämä maailmantilanteen myötä yksilön tasolla tosi tärkeää myös sen joustavan ajattelun ja huoliajattelun työstämistä sekä tiimin sisällä että yksilönä. Mikä se keino on, työkaluja on paljon. Ja toisaalta, mistä monessa kohtaa puhuttiin tunteidasta ja tunteiden tekemästä kuormasta tai oireista, mitä enemmän me niitä tunteita aidosti kohdataan ja sanotetaan tällä hetkellä ennen kuin ne ei piiloon, sitä enemmän rakennetaan myös sitä luottamusta siinä yhteisössä ja tiimissä, vaikka siellä olisi sitä vauhtia ja vähän ylikuormaa ja me havaitaan se. Tosi moni tiimi on ylikuormitustilassa tällä hetkellä, mutta me havaitaan se ja lähdetään tekemään päätöksiä vaikka yhteisillä pelisäännöillä. Miten me lähdetään konkreettisesti tauottaa ne Teamsien väliset tauot? Kaikki on tiennyt sitä 3 vuotta ja kuullut monesta tuutista, miten Teamsien väliä on tärkeää tauottaa tai miten luoda sitä yhteisöllistä, kun ollaan hybridiajassa. Mutta mitä on se keino, mitä tällä hetkellä voidaan tehdä, että se uupuminen ei syvene, eikä sitä yksinäisyyden tunne toisilla lisäänny siellä työtiimin kesken. Ja toisaalta siellä, kun puhutaan yhteisöllisyyden vahvistamisesta, niitä ollaan harjoiteltu eri työkaluilla 3,5 vuotta. Me ollaan ollut monessa tiimissä Anninan kanssa valmentamassa. Mutta mikä on teillä se konkreettinen työkalu vaikka tähän loppuvuoteen? Tämä kaamos tuo yhden lisäsyvyyden tähän uupumiseen ja jaksamiseen. Ja aika moni meistä myös kokee tämän kaamossaan lisäkuormittavana. Tästäkin mä puhuisin ihan siellä tiimin sisällä, että mitä työkaluja, miten sä toimit, miten sä aktivoit aamulla itsesi liikkeelle. Eli ehkä niin ei lainkaan vähäisimpänä, vaan ehkä isoimpana tällä hetkellä me tarvitaan toivoa ja me tarvitaan myönteisyyttä. Vaikka se välillä tuntuu, että miten tänä päivänä näkee sen myönteisyyden, jos katsoo aamu-uutisia, niin sitä kannattaa myös pohtia ja sanottaa tiimin kesken. Eilen oli aamu-uutisissa Vuotilaisen Minna puhumassa, miten tämä sota-aika vaikuttaa meidän tapaan nähdä tai stressata tai kuormittua. Ja toki ei voida pois työntää, vaan näistä asioista pitää sanottaa ja puhua. Ne on myös osa psyykkistä jaksamista, vai mitä olet Annina mieltä näistä ajatuksista? Kyllä, ehdottomasti. Ehdottomasti. Ollaan tietoisia siitä, mitä tapahtuu ja johdetaan sitä omaa ja yhteistä hyvinvointia viisaalla tavalla. Omaa ja yhteistä ja huomataan ehkä tässä Anninan kanssa, kun eka kertaa ollaan eri paikoissa, niin välillä vähän meinaa nielasta toisen ajatuksen, kun ei ihan ajatusten lukijoiksi meistä tule, kun ei olla vierekkäin istumassa, mutta aihe on äärimmäisen iso ja miten me voidaan varmistaa suorituskyky tiimin sisällä. Se on tosi moniulotteinen. Me käytetään Annin kanssa paljon erilaisia työkaluja tähän. Silloin kun me valmennetaan, ollaan organisaatioissa. Ja yksi tutkittu hyvä työkalu on ennakoinnillinen tiedostaminen, jos käytetään tämmöistä Maslow'in työkalupakkia, jolla voidaan käytännössä subjektiivisella kyselyllä saada tietoa, missä tiimit menee, missä
missä organisaation sisällä mennään, jolloin voidaan kohdennetusti miettiä, että mikä meidän tiimiä auttaa vahvistaa työkykyä, kehittää työkykyä. Eli ainahan tarvitaan toki lähtötilanne, kun lähdetään rakentamaan sitä konkreettista valmennusta, vaikka paljon käydään ravistamassa luennoilla ja pitämässä kick-off-päiviä, mutta me jotenkin halutaan yhdessä luoda hyvinvoivaa kulttuuria, missä yhteisöllisyys kukoistaa ja me löydetään työkalut palautumisen kulttuuriin, eikä eletä selviytymisen kulttuurissa, vaikka se maailma olisi toisinaan selviytymisen tilassa. Ja tämä on jotenkin myös yksi syy, miksi me halutaan näitä webinaareja pitää. Kyllä. Ja seuraava webinaari, jossa vähän lähdetään vielä niin kuin syventämään, viemään eteenpäin itse asiassa tämän päivän teemaa, niin on 23.11. ja 9 aamulla starttaillaan tuttuun tapaan. Ja silloin puhutaan erityisesti siitä työkyvyn ylläpitämisestä ja hyvinvoinnin rutiinien rakentamisesta. Eli mennään siihen teemaan vielä syvemmälle. Ja lämpimästi tervetuloa tähän webinaariin. Ja käy hei kurkkaamassa meidän voimakkuus.fi-sivut, niin siellä on vähän tarjontaa siitä, että mitä me tehdään. Ja mielellään myös tullaan esittelemään vaikka sun organisaatioon sitä, että miten me voitaisiin edesauttaa teitä voimaan paremmin ja estämään sitä uupumista ja ylläpitämään työkykyä ja hyvinvointia, niin mielellään tavataan vaikka lounaan merkeissä. Ja hei, LinkedInissä ja muussa sosiaalisessa mediassa niin tosi mielellään kanssa Jaanan kanssa verkostoidutaan teidän kanssa, niin laita mielellään kutsua ja ehkä mekin laitetaan kutsua sinne suuntaan tulee. Kyllä. Ja kiitos tosi paljon myös puolestani ja mä toivon, että me kohdataan tämän tärkeän aiheen teemoja